Ukrainan poliisi kerää todisteita Venäjän armeijan tekemistä raiskauksista. Poliisille on kertynyt paljon tietoa kuolleista alastomista ukrainalaisnaisista. Toimittajamme Niko Nurmisen raportti Irpinistä, jossa useat naiset kertovat raaoista väkivallanteoista. Täällä Irpinissä venäläisten tuho on todella pahaa. Tämä on entinen ostoskeskus Kirahvi. Sen raunioita perataan yhä tälläkin hetkellä ja tänään tässä yhden kauhakuorma-ajan alla räjähti miina. Eli tuhoa tulee yhä vieläkin. Täällä tehdään myös muita vakavia tutkimuksia, sillä tämä on yksi niistä kaupungeista, joissa venäläisten kerrotaan tehneen naisten joukkoraiskauksia. Näissä kellareissa naiset olivat piilossa venäläissotilailta siihen asti, kunnes Ukraina sai ajetuksi hyökkääjät pois alueelta. Ylhäällä kaduilla naiset eivät uskaltaneet liikkua, eivät tulituksen, eivätkä raiskausvaaran takia. Sometimes I sit on the ground 2 days because they take young woman and rape. Yes, it was true. Some girl, she is 16 years old, pregnant, and her grandmother 78 years old. Rape her and rape her after killed. Але у нас дуже багато фактів виявлено жінок, оголених жінок вже мертвими. І тому після огляду ми направляємо до відповідних установ, щоб при проведенні експертизи ставилось питання, є ли сексуальне насилля, було ли сексуальне насилля відносно вказаних жінок.